nyt me ollaan täällä Helsingissä aika lähellä itse asiassa mun vanhoja kotikontuja. Nyt lähdetään Mutta nyt lähdetään tapaa. Ja kameran takana on itse asiassa tyttäreni Olivia, että koitetaan parhaamme mukaan yritetään tekemään semmonen kooste, missä on selvää. No niin, mennään. Päivää taloon! Hei, etähalli! Ihana! Täällä on mun tytär, joka kuvaa. Se on jo näin iso toi Olivia, kun se on yhtä iso kuin sinä olit silloin. Niin on, se on just sama ikäinen. Wow, mutta hänestä on tullut tullut. Ihana mikä maski, sulla on clownin maski. Niin on. Voi kun suloista. Voi että ei voi halata, mutta on paha halattu ennen kuitenkin. Ja hei, tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa. Ja Kouvolasta kun tuun. Kouvolan lakritsi valittiin maailman parhaaksi. Eli nyt saa kuule maailman parasta lakritsia. Yes. Vähän eri muodoissa. Oi hyvänen aika. Mulla on lapsen lapsia kuule. Kiitos. Muistat sitten. Terveisiä Kouvolaan. Niin. Se on rakas kaupunki mulle, mä oon esiintynyt siellä paljon. Kyllä, se senioreiden suhinoissa olit jokunen vuosi sitten. Ja... Juu, seniorit suhisee. No mutta käykää taloksi. Muistin tueksi lisäämään vireyttä keskittymistä vaativaan työntekijöiden, opiskelijoille ja ikääntyneille. Hei, mä tarvin kun mä oon just opiskelijatyöntekijä. Saat noi kaikki. Ihana nähdä, se on Juman kautta. Ihan, siis tästä on vuosikymmeniä mennyt, mutta olisin tunnistanut, kun Karu olisi tullut, niin kuin kaulaan olisin hypännyt, ellei olisi ollut korona. Just niin. Ja nyt sentään haliharjatut. Ja siellä pyysit, että otetaan maskit pois, että puhe kuuluu paremmin. Joo, kyllä, aivan oikein. Ja mun iho vähän kärsii niistä maskista. Ja mun kotona välimatkat säilyy. Nimenomaan niin säilyy. Joo. No minä soitin ja kerroin sulle, sulla on ihan mieletön merkitys mun elämään. Sä oot mun ensimmäinen työnantaja ja antanut ihan mielettömiä elämän ohjeita. Niin nyt mä tarvin vähän taas ohjeita. Mä nimittäin nyt monen vuoden harkinnan jälkeen koen olevani valmis hyppää nyt kuntavaaliehdokkaaksi. Hyvä, onneksi olkoon. Sä teit ihan oikein, sä sovit sinne. Onko sitä vielä? Olen. Kerro miksi? Ja juuri nyt tämäkin, että sä oot niin kuin jo nuorena niin kuin ollut nuori sillä tavalla niin hyvissä puitteissa ja hyvissä yhteyksissä rytmikkäiden ja tanssimaailman kanssa, että sä oot niinku kasvanut siihen, sulla on siitä niin hyvä pohja. Siis mullahan on nyt niinku eläkeiässä olevia näitä rytmikkäitä, niin niillä on kaikilla tämmöinen luonnepohja, että niin sulla on se, ja juuri tämmöiseen kuin niinku nuorison ja terveyteen ja tämmöiseen mielialaan ja tämmöiseen liittymiseen, sä oot saanut tosi hyvän kasvatuksen niin ja sä oot jatkanut sitä sun elämässä. Siis sä oot valmis. Arvostan tosi paljon, mitä sanot. Nimenomaan mä olen kasvanut siihen ja siihen luottaa itteensä ja uskoo siihen kuka on, niin ne on kaikki sieltä sinun. Joo, ja tiedät, siitä tulee se kehäihmisen. Niin. Että sä oot niinku valossa. Joo. Kiitos Aira. Tämä merkitsee mulle tosi paljon. Ja mä pidän sitä ajan tasalla sit miten. No pidän ajan tasalla ja mä miten mä voisin kannustaa sua sun kampanjassa. Jos sä olisit täällä Uudellamaalla, niin olisi helpompaa, mutta mä kyllä kannustan sua ja olen tällä tavalla mielelläni sun kampanjassa, että mä tunnen sut niin kuin nuoresta tytöstä saakka ja sä oot hyvä. Ja yksi tosi merkittävä juttu, mikä on niin kuin maailman historiaa, on tämä, kun meidän jääkiekkoilijat voitti sen. Ja me oltiin heidän seurassa ja me oltiin kuule ainoita. Voi hitsi, mulla on se kuva tuolla. Niin, Koivun sylissä. Koivun sylissä ja oli Lehtisen Jere. Mä kaivan sen kuvan, mulla on se kännykässä. No hyvä juttu. Joo, se on niin legendaarinen. Ja mä oon näyttänyt sitä aina, meillä on trinksut siinä kädessä ja mä aina sille, olen täysi-ikäinen, kyllä silloin on niin, ja se oli täysin. Me saatiin olla ihan rauhassa laivalla ihan omassa kerroksessa just siellä, niin. Koska näiden kimpus olisi muuten kaikki ollut kotoiselta. Mutta sitten tää Koivu sanoi, että istu se viin. Mitä?
Sitä ei ole moni tyttö saanut kokeakaan. Ja siellä oli sitten nimikirjoituksia sitten, ja tuli pitkä rivi ja mäkin olin siellä ja muistan kun Teemu istui siinä vieressä, niin joku sanoi, että Saksan 26 nimikirjoitusta. Niin Teemu sanoi, että no ei nyt ehkä ihan, jono ei olisi loppunut koskaan. Se oli kyllä huikea se tilanne. On. Joo. Ja eikö ole näitä lastenviikon kummiristejä? Kyllä, joo, niin oli. Näin. Ja siellähän on Teemu kanssa, Teemun alle ja myynyt Yhdysvalloissa ja edelleenkin on. Just niin. Joo, silloin kierrettiin, mä muistan lampada kun oli kuuma, niin me kierrettiin, veivattiin sitä tuolla pitkin kyliä ja Master Moverit oli kuuma rautatieasemalla. Ai herranen aika, joo, kyllähän ja sit siinä on lepakosta, miten se nyt niin sieltä nyt mä etin sen kuvan heitä. Se oli huikeet, iso lava. Aikataulut näkyy takana ja ihmisiä tuolla ylhäällä paljon. Se on ihan mieletön. Kyllä on kyllä uskomattomia paikkoihin sunkaan päin. Hei tässä, kato Aira. Nyt se löytyi. Yes. Mä laitan tämänkin sulle. Joo, laitan. Näkyykö se siihen kameraan? Ei se haittaa. Noi on ne kuule ihanat, jotka näistä ei sillä lailla niinku, mutta toi, että se on rautatieasemalla, Aira Assala se on. Aira Assala, se oli se! Niin. Niin olikin. Joo, ja se oli sen takia, että viikkoa aikaisemmin niin me oli koko vuoden mä olin mainostanut sitä, että meidän Master Mover loppukilpailu on jäähallissa. Ja sitten mä sain viikkoa ennen tietää, että ei voikaan, kun liigaottelut, niin jäähalli on sitä jääkiekkoa varten, että ei voi. Ja mä läksin, että mihin se porukka tulee sinne, mä ajattelin. Ja päivää ei voi siirtää, koska se päivä on ympäri Suomea, tiedetään, että se on se päivä ja kilpailija tulee sinä päivänä. Että siksi päiväksi on löydyttävä joku paikka. Niin Jumalan kautta mä otin yhteyttä rautatieasemalle sinne. Ja Jumalan kautta se tykkäsi sitä ideasta, mutta sitten kun poliisit sai tietää, että se on siirretty, niin perjantaina, niin myöhään iltapäivällä, niin ne tulee sanomaan, että Aira, eikö sä tiedä minkälainen paikka, että mitä täällä tapahtuu asemalla, että on hirveätä, täällä tapellaan ja täällä sammutaan ja täällä tehdään kaikenlaista, että he ei voi sallia, että täällä järjestetään mikään show. Ja että heillä ei ole poliisivoimia niin paljon. Ja niin sit mä sanoin, paljonko niitä vahtimestareita pitäisi olla? Niin, että jos järjestää. Niin poliisi sanoi, että on 10. No mä ajattelin, että herra, mun täytyy huomata, mä otin Viipurin nyrkkeilijöille. Ja mä sain sinne vahtimestarit. Ja se show tapahtui. Ai no tämmönen historia! Tämmönen ihan paniikki, mulla oli kuule vielä 5 aikaa. Mä muistan, että puolen yön aikaa meillä viimeisen puhelun soitin kuule jollekin Viipurin nyrkkeilijöille. Kato, kun mun setä on voittanut kultaa Viipurin nyrkkeilystä, niin mä ajattelin, että nyt stepat on. Just niin. Otettiin tuolta apua. Juuri näin, että nyt annattaa mahdollisuus, jota oli kyllä niin huikeeta. Täällä tosiaan eikä mitään häiriötä. Ei mitään. Kuule, yksi oli. Okay. Mä en tiedä, satutko se olemaan silloin lavalla, mutta sinne tuli yksi mies. Nytpä taidankin muistaa. Joo, ja kuule mä niin kuin sanoin vaan, että olkaa niin kuin mitä ei olisikaan. Että ei huomioida häntä ollenkaan. Ja kuule, niin siinä se heilui siinä ja koreografiat meni ja musiikki meni ja näin. Mutta sitten se rupesi riisumaan housujaan, niin sitten vahtimestari tuli aika tylisti vei sen pois. Mutta mä ajattelin, että olisi voinut ystävällisempi tehdä se poliisi sen viedä se. Kun ei se mitään pahaa, että hän tuli tanssimaan. Kaikki on sitten niin nuoria vielä kouluiässä ja näin. Kaikki saivat vapaata koulusta, kun koulujen rehtorit ja opettajat oli sitä mieltä, että te saatte sellaista koulutusta multa, jota heidän koulussa on mahdottomuus antaa. Nimenomaan. Ja sen takia minulla oli 20 vuotta kestävä koululiikuntaliiton kanssa yhteistyö. Just niin. Onko se Milk Show, mitä nimi? Eikö Milk Show oli se yksi tanssi? Mutta kierrettiin niitä kouluja. Joo, ne oli Milk Show nimeltään. Ja silloin tuli tämmöinen kuin Milkshake. Niin just niin. Joo. Ja semmoinen mainos tuli ja mehän tehtiin siitä kuvailma siitä mainoksesta. Niin olikin. Joo.
toi Valio oli 20 vuotta mun mukana ja Alko. Niin justiin. Alko oli sponsorina myöskin tuossa Koltiassalla. Mutta oli aika huikea, mikä voima tanssilla on ollut silloin ja on nyt. Että kuule, mielenterveystyötä mä tein silloin, vaikka mä teille sanonut. Mutta just kun Pirjo sairastui, niin mä läksin tanssin avulla. Niin Pirjo oli mukana alussa, meitä oli 3. Joo. Ja Marika ja Pirjo molemmat on kuolleet jo. Että sieltä monet on lähteneet, kun eläkkeelle on siirtynyt osa. Ja, että siellä alkaa olla jo pitkä historia. Joo, niin mä olin havainnut sen kokemuksesta, että miten mä näin, että miten tanssi teki hyvää mieltä. Tanssiessa jokainen oli iloinen ja sillä lailla mä sanoin, että jokainen on kaunis tanssiessaan. Eikä koskaan voi tanssia väärin, koska mä en lähtenyt semmoiseen suorituspaineeseen, vaan sitä samaa jopa hyvin yksinkertaista kuvioita tehtiin ja musiikki valitaan aina, että musiikki kannusti tekemään. Ja sitten jotkut teki sitä vaan niin kuin tiki-taki, jotkut otti koko kropan mukaan ja kaikki mukaan ja samoilla kuvioilla. Että mä keksin kokonaan uuden metodin, jota ei edelleenkään ei noudateta ollenkaan edelleen. Joo, siis yksi, minkä mä aina muistan, sun yksi suurin oppeja, mitä mä oon saanut elämän varrelle, just se, että älä välitä, miltä se näyttää, vaan miltä se tuntuu. Nimenomaan. Joo, ja se on kantanut mua kaikki ja se on vähän ohjannutkin mun niinku vähän uraakin siinä. Ihan varmasti. Niin. Ja joissain tilanteissa, niin jos ajattelee miltä näyttää, niin voi hemmetti, se on ohi se juttu. Nimenomaan. Et tule huomatuksi, jos itse ajattelet miltä näytät. Just niin. Parempi, että et itse ajattele sitä, mutta muut näkee sen silloin. Ja tässä tehtiin työn kautta yli 1000 nuorta. Ja sitten pitää nyt totta kai tutkimusta kertoa, mutta nuoret tuli tosi paljon sitä, että kelpaat, riitäks mä tämmöisenä ja pitää kuvia muokkaa ja koko ajan pitää olla ja se varsinkin nuorten tyttöjen ahdistus. Totta kai. Sehän se on, että kun kehokin muuttuu ja yhtäkkiä katsoo peilistä, että silmät on kasvanut ja tämmöistä että pysyy niin kuin hyväksyy oman kehonsa, kun se muuttuu. Ja tää oli mulla sellaisena ajatuksena juuri tytöille erikoisen hyvää. Mutta sitten pojat keksi noin street-tanssit ja muut pojat tuli mukaan totta kai ja Travoltat ja sellaiset. Nimenomaan street-tanssit lähti sieltä, että tappelujen sijasta niin näytettiin vähän taitoja. Näytettiin, toinen menee sinne ja toinen panee paremmaksi ja kuule, just tämmöistä tsemppaamista, josta pojat tykkää. Nimenomaan. Niin se oli elämäntyö ja nyt mä sain sen Kirkon palkinnon, sen John Wikströmin, siis liikunnan palkinto, liikunnan liekki. Ja se on annettu jääkiekoille ja kaikille tämmöisille suurille jutuille. Niin nyt tanssi saanut sen Kirkolta. Ja kun mä oon alkanut siitä, kun tanssi oli syntiä. Niin, nimenomaan. Niin mä ajattelin, nyt mä saan tällaisen pokaalin siitä. Joo. Niin. Onko se tuolla? Onko se toi joka? Niin mä katsoin, luin siitä kyllä, mutta mikä voima tanssilla, sitähän sä oot lähtenyt tekemään mielenterveystyötä. Mä jostain muistelin, siis yli 30 yhdistyksessäkin olet ollut aktiivisesti. No kuule niin olen ja kyllä mä olin 16 vuotta istuin valtuustossa. Se on mieletön. Joo, ja sitten mä oon ollut nuorisolautakunnasta aloitin tietysti ja sitten kulttuurilautakunta ja ympäristölautakunta ja Helsingin juhlaviikkojen säätiön hallitus ja kulttuuri ja tämmöistä. Ja psykiatrinen lautakunta. Nyt mä edelleenkin siinä, mä ajattelin, että pitäisikö mun vielä olla ehdokkaana kunnallisvaaleissa, pitäisikö mun pitäisi paikka siellä. Pitää. Mä oon ainoa siinä, joka oli niinku omaiskokemuksen saanut. Nimenomaan. Niin. Ja miten tärkeää on tuoda se ääni. Niin on. Mulla kanssa lähti siitä, että mulla on lapset ja nuoret tietenkin, on se mun juttu. Että... No sen huomasin jo silloin, että sä osasit ottaa ne hyvin, silloin itsekin nuorena. Niin. Tää sote nyt mullistaa Suomea, niin eihän se pidä sinne lapselle ja nuorelle ja perheille näkyä, mistä se palvelu tulee. Se palvelu pitää saada oikea-aikaisesti ja oikeasta paikasta, niin, ettei se kuilu kasva, niin siinä on, että ne oikeasti puhuu. Voi oikeasti, joskus noin saisikin, ettei tulla niin jälkijunassa, kun se on myöhäistä niin helposti juuri nuorten kohdalla, että menee ohi tavalla tai toisella, toista tapahtuen menee
menee, että ollaan liian myöhässä. Joo. Ja sä oot ollut aina se ennaltaehkäisevän työn puolesta No puhuja. kuule, se on mun lempisana. Niin. Ennaltaehkäisy kaikissa asioissa. Ennakoiva, siis mennä etunojassa. Just niin. Siis jos sä menet tässä, niin sä oot silloin, jos sä oot näin, niin silloin sä putot persuuksille. Niin just niin kuin oikeassa ajassa, etunojassa, se on ollut mun elämän tämmönen, että kaikissa kun mä oon luonut muotia ja tuonut uudet muotitanssit, mun on pitänyt olla edellä ajassa. Mutta myöskin se, että jos on liian edelle, niin putoaa naamalle. Että se pitää olla etunojassa. Ja mä oon saanut tämän niin kuin sieltä psykiatrisesta lautakunnasta tämän, aina sä menet etunojassa. Ja mä pidin sitä, ja tulikin viisasta suusta sattumalta vielä, niin se on tärkeää. Silloin mennään eteenpäin. Just niin. Joo. Ja toi on se, mitä mä oon kans yksi elämän oppi, että mä oon sanonut kaikille, että pitää olla pari askelta edellä koko ajan. Eli just tämä, ei liikaa, mutta vähän. Joo, siis karjalan kielellä niin sanottiin, siellä puhuttiin vertauksilla hyvin paljon, tämä oli iivin kieltä, että siellä Yhdysvallan mutkassa, siellä alkuperäisessä Yhdysvallan mutkassa puhuttiin, että sitten vasta koira uimaa, kun vesi perseeseen nousee. Nyt se on niin kuin myöhäistä. Toi on ihan hemmetin hyvä. Joo. Ja sitten myöskin tämä niin kuin Hilma-täti sanoi, että pitää ojentaa jalkoja vain niin pitkälle, kun peitettä piisaa. Just niin. Ei voi vetää, ei voi syödä enempää kuin eikä missään asiassa elämässä. Ei ihmissuhteessa, ei pidä mennä liian pitkälle, kun tulee jotain eroa tai muuta. Että kannattaisi miettiä, haluanko mä pitää tämän ihmisen lähelläni vai sanonko mä sen viimeisen sanan sille. Se on just näin. Joo. Että se on vähän niin kuin peitettä piisaa, niin varpaat palelee, kato, jos ojentaa jalat sinne peitettä piisaa. Se on ihan kunnan taloudenhoito, aivan sama. Ihan ehdottomasti nimenomaan siitä myöskin. Ja missään niin liika on liikaa. Kaikessa on liikaa. Kaikessa on liikaa. Se on just näin. Niin on saattanut vaikuttaa siihen, että jotkut elää 100-vuotiaiksikin. Mutta sen takia mä olen kyllä ollut siinä varuillani. Ja tässä on toinen joka tapauksessa. Kyllä tämä jo riittää, nämä just 4 vuottakin. Mutta voi olla, että lisäksi. Kyllä mä luulen, että lisää tiedän, että tulee. Mutta teet vielä töitä. Ja on tosiaan niin kuin sanoin, että sulla on ollut tänäänkin ryhmä täällä. Se painat nuunia vielä. No kyllä mä otan tänne 10 hengen ryhmän tänne Boulevardille nyt kun talvi on ja Ylsulemutkaan ei ole tulijoita. Että ne on niinku semmoisia pitempimatkalaisia ja ne tulee bussissa ja bussiin ei voi ahtaa ihmisiä nyt. Vaikka ottais vaan puoleksi, niin sittenkin on liian lähellä toisia. Ja matkan järjestäjät, niiden ei kannata sitä tuottaa tappioa heille, jos he lähtee bussilla, vajaalla bussilla. Niin sen takia ne on ne, jotka tulee Hyrsullemutkaan. Mutta tänne niin voi kerätä omaisista tai ystäväpiiristä tai tänäänkin oli sitten, että oli 40-vuotissynttärit yhdellä nuorella naisella. Ne on nuorisoa, ne 40 tänä päivänä. Ja ne on niin nuoria. Mutta muistan, kun itse olin 40, niin mä olin niin vanha. 30-vuotiaana jo tuntui. Joo, no näin me. Mutta ihana, sä sanoit heti, että näytän ihan samalta kuin silloin Lepakossa ja joka puolella tanssittiin. Kyllä niitä aikoja muistelee, kun täällä meillä on paljon, jotka muistelee niitä aikoja täällä. Koska oli tuhansia oppilaita 60-luvulta lähtien. Ja mulla oli aina sali täynnä, että oli 100 aina yhtä aikaa tuolla Polilla ja Lepakossa. Mulla oli suuri. Ja sitten se ei maksanut nuorelle paljon, kun mulla oli 100 oppilasta ja mulla ei tarvinnut kerätä niiltä niin paljon rahaa, kun pitää ottaa 1 tai 2 oppilaalta, jotka koko salin pitää varattuna. Tämän oivalluksen mä tein sitä, mulla se toimi tosi hyvin. Se oli niin ihana, kun sinne sai tulla, oli kuule leveälahkeiset muotifarkut tai jotkut, ei ollut niin kireä jumppa, vaan se tuli tapaa niin ystäviä, sä hengäsit, sä tanssit ja siis se on todella merkityksellinen paikka. Ja kaikki sen ajan maahanmuuttajat. Kaikki värilliset oli siellä, eikä siellä ketään siis Jumalan kautta. Ei, kaikki yhdessä. Mutta ajattele, se on kans yksi, mä sanoin mikä on kans vaikuttanut, en mä tiedä siis. Mutta mulla on itsestään selvää, että kaikki on yhdenvertaisia tasavertaisia. Ei tarvitse, niin. Se on niinku täysin. Tämäkin on yksi tämmöinen
osaa olla. Niin. Siis voi olla vaan. Just niin. Että oppia olemaan. Juuri näin. Ettei niin kuin tunnu, että se ei ole mitään. Nimenomaan. Vaan se on joskus, saattaa olla jossain tilanteessa enemmänkin kuin että on niin kuin suuna ja päänä vaan. Ja se on just tämä aitous, mistä äsken puhuin. No niin, ja tuo mikä mun piti sanoa jo aikaisemmin, että kun oli ulkonäöstä puhe, niin joka tapauksessa jokainen ihminen on kauneimmillaan silloin, kun hän on aito ja hän hyväksyy itsensä. Niin mikään yrittäminen niin ei korjaa asiaa. Uskoo siihen, että hyvällä pärjää paremmin. Oikealle. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 2, 2, 2, 1, 1, 3, 3, 1. Yes! 2, 2, 2, 1, 1.